Poliittiset jättilakot ovat jatkuneet jo kohta kolme viikkoa ja jatkuvat jälleen viikolla. SAK tiedotti eilen paikalla nyt. SAK on puheenjohtaja Jarkko Eloranta ja EK on toimitusjohtaja Jyri Häkämies. Tervetuloa teille. Kiitos kutsusta. Todellakin neljä viikkoa tulevat nyt ainakin kestävään nämä lakot. Tämä on todella pitkä aika. Jarkko Eloranta, minkä takia päätitte jatkaa niitä vielä viikolla? Nämä on todellakin poikkeuksellisen pitkät poliittiset lakot. Noin 7000 ihmistä on näissä lakoissa. Tämä pituus tietysti kertoo siitä, että miten vakavasta asiasta on kyse. Hallitus on tekemässä todella merkittäviä muutoksia suomalaiseen työelämään, suomalaisen työntekijän asemaan ja sosiaaliturvaleikkauksia. Sen takia tietysti me olemme tässä pitkin matkaa jo viime syksystä lähtien eri tavoin pyrkineet hallitukselle viestittämään, että jotain tasapainoa tähän heidän hallitusohjelmaansa ja näihin tavoitteisiin joita ovat viemässä eteenpäin, niin olisi saatava. Mutta mitä nyt tässä viikon aikana on tapahtunut, että te päätätte jälleen pitkittää näitä? No oikeastaan mitään ei ole tapahtunut ja siksi olemme pitkittämässä. Eli, Eli olemme, olemme niin, niin me pain pitkään. tietyllä tavalla painostamme hallitusta. Haluamme tuoda se viesti, että, että palkansaajille tässä on todella suurista asioista kyse. Ja me olemme kuitenkin esittäneet myös hallitukselle merkittävää vastaantuloa ja sellaisia asioita, jotka eivät millään tavalla heikentäisi niitä hallituksen isoja tavoitteita, jotka liittyy vaikkapa julkisen talouden tasapainottamiseen tai työllisyyden kohentamiseen ja jotka myös veisivät työrauhalainsäädäntöä työnantajien toivomaan suuntaan merkittävällä tavalla ja huomioisivat myös paikallisessa sopimisessa mm -hmm. vaikkapa Suomen yrittäjien ja järjestäytymättömän yrityskentän toiveita. Mitä sinä vastaat siihen kritiikkiin, että nämä lakot tulevat kalliiksi, nämä vahingoittavat viattomia sivullisia kansantaloutta yrityksiä? No tämä yritysten viattomuus on ehkä vähän sellainen suhteellinen käsite. Koska Viattomia me kuiten... kansalaisia, sivullisia, jotka ei saa esimerkiksi bensaa, kun lähtee pääsiäisenä. No bensaa tuntuu riittävän siellä. ABC on ilmoittanut, että heillä, heillä riittää kymmeniksi liikkuma. vuosiksi bensaa, vaikka sitä ei nesteltä saataisiin. Tämä bensiini ei varmaan ole kaikkein suuri kysymys. On totta, että tästä tulee taloudellista vahinkoa. Kuinka suuria, kuinka pysyviä, se varmaan sitten ehkä tässä nähdään. Mutta toisinpäin pitää myös ajatella näin, että nämä hallituksen toimet ovat merkittävä asia palkansaajille. Sieltä toimeentulosta on lähtemässä satoja euroja vaikkapa osa-aikatyöntekijältä, yksinhuoltajalta, joka Helsingissä asuu vuokralla, että puhutaan todella isoista kysymyksistä. Ihmisten toimeentulosta, voiko enää samassa kodissa asua kuin aikaisemmin ynnä muuta. Ja sen takia tietysti me olemme tässä liikkeellä. Jyri Häkämies, miten kommentoit tuota SAK-neilistä päätöstä? No erittäin suuri pettymys, koska nämä vahingot jo siihen mennessä on ollut tosi rajuja, eli meidän laskelmien mukaan PKT-menetys noin puolitoista miljardia, eli mennään tämän uuden ilmoituksen myötä lähes kahteen miljardiin, ja, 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 sillä on tietysti erilaisia vaikutuksia ennen kaikkea yrityksiin, joissa, jossa, tota, joihin tämä on rajattu ikään kuin viennin, viennin tota, pysäyttämisen kautta. Ne on rajoja menetyksiä sekä, sekä tota, taloudellisesti että sitten myöskin niin kuin, toimitusvarmuus ynnä muu vaarantuu, ja edelleen kun tiedetään, missä taloudellisessa tilanteessa Suomi on, niin tällä, näillä lakoilla tulee olemaan lähes miljardin verotulovaikutus. Eli kun hallitus ensi kuussa kokoontuu kehysriiheen, niin se saa lisä, lisäpähkinän vielä tästä, näistä lakoista. Että nämä ei olisi meidän kilpailijamaissa mahdollisia. Neljän viikon poliittinen lakko, joka kohdistuu maan hallitukseen, jonka laskun maksaa yritykset ja työpaikat, se ei ole mahdollista meidän kilpailijamaissa. Aikooko EK vastata tähän nyt jotenkin? No meidän mahdollisuudet tietysti vastataan, on tuottaa hyvin rajalliset, eli, eli tietenkin olemme tehneet niin kuin normaalissakin työtaistelutilanteessa niin, niin sanottuja suosituksia esimerkiksi palkanmaksun keskeyttämisestä, mikäli yritystoiminnan edellytykset on viety joko tuonnin tai viennin katkeamisen kautta. Mutta korostan, että aina sen päätöksen tekee sitten yritys, miten se tässä asiassa toimii. EK ei ole osapuoli, vaan, vaan lakot kohdistuu maan hallitukseen, ja ehkä sillä tavalla voisi herättää kysymyksen, kun nyt jo tämän kolmen viikon aikana on tullut selväksi, että hallitus ei peräänny ja että lakoilla aiheutetaan vain vahinkoa. Ja se tavoite, joka näillä lakoilla on, että hallitus perääntyisi ja ikään kuin muuttaisi näitä esityksiä, kun näin ei näin ei ole tapahtumassa, niin tässähän aiheutetaan vain vahinkoa mm. niin yrityksille kuin kansalaisille kuin työntekijöille. Kysytäänpä tätä Jarkko Elorannalta. Tosiaankin hallitus ei näytä perääntyvää tuumaakaan ja te aiheuttatte vahinkoa tä tä tämmöisessä taloudellisessa tilanteessa. Ää, miksi te vielä jatkatte? No pitää ehkä sanoa näin, että jos ja kun nämä vahingot ovat merkittäviä, niin silloin voisi kuvitella, että tätä asiaa haluttaisiin ratkaista ja pyrittäisiin löytämään kompromissi, joka tämän ratkaisun tai tämän tilanteen, tilanteen laukaisisi, mutta näyttää nyt tällä hetkellä olevan niin, että kuitenkin siellä yrityskentässä on valmiutta ottaa nämä tappiot vastaan ja tämä on tietysti myös ehkä tullut tässä selväksi, että ei oikeastaan ole sellaista rajaa, etteikö yritykset sitten haluaisi ottaa näitä vastaan ja se tuntuu kyllä todella kummalliselta, kun puhutaan vaikkapa siitä, että onko onko aivan välttämätöntä Suomen taloudelle ja yritysten kilpailukyvylle, että me saamme 200 euron lakkosakon yksittäiselle henkilölle? Tai onko aivan välttämätöntä, että työttömyysturvan suojaosa 300 euroa viedään pois niin, että osa-aikatyön tekeminen vaikeutuu entisestään? Ja mä todella kummastelen, että ehkä tämmöistä aika pienistä asioista kuitenkin pidetään periaatteellisesti kiinni. Ideologisesti ja periaatteellisesti ja tällainen käytännönläheisyys ja pragmatismi on unohdettu – jolla oltaisiin voitu näitä asioita ratkaista. Ja niin kuin sanoin, ilman että se olisi jotenkin vaarantanut hallituksen isoja tavoitteita tai mitenkään yritysten kilpailukykyä. Mm. Onko hallitus tehnyt tässä, Jyri Häkämies nyt virheen, kun on niin sinnikkäästi pitänyt kiinni pienistä asioista, eikä ole millään tavalla lähtenyt joustaa? No, perutetaan sen verran, että, että miksi näitä uudistuksia on hallitusohjelmaan kirjattu ja miksi niitä hallitus vie eteenpäin? Mietitään meidän taloustilanne, velkaantuminen näillä uudistuksilla, jotka nyt työelämään liittyy, työmarkkinoihin liittyy, on ihan keskeinen rooli hallituksen talouslinjassa. Eli jos ajatellaan, että hallitus tavoittelee 100 000 uutta työllistä, niin niistä noin 8 000 VM-arvion mukaan syntyisi yritysten toimesta niin näiden uudistusten myötä. Kyllä, Joka, mutta kun siellä on kuitenkin uudistuksia, joilla ei ole työllisyysvaikutuksia, esimerkiksi nämä työrauhakysymykset, niin tuota, eikö tällaisista asioista voisi no, jossain määrin joustaa? Ne. Jos mietitään, että sanotaan, että työrauhakysymyksillä ei ole taloudellista merkitystä, ja tällä hetkellä on lähes 2 miljardin tappiot aiheutettu varsin herkällä lakkoaseen käytölle, jotta siis vielä kerran korostan, kilpailijamaissa ei ole mahdollista. Se on laki, joka on sisällöllisesti tehty vuonna 1946. Niin se, että sitä ei ole sen jälkeen uudistettu, kertoo juuri siitä, että sitä ei ole sopimalla saatu uudistettua nykyajan vaatimuksia Mutta, vasta mutta oletko, tosia, oletko sitä mieltä, että hallitus ei mistään pienistäkään asioista ei voi perääntyä tässä tilanteessa? Se on hallituksen päätettävä, että mikä on heidän, heidän linjansa, mutta tähän asti he ovat todenneet, että näillä on niin keskeinen rooli tässä talouden oikaisemisessa ja velkaantumisen katkaisussa, että näitä viedään eteenpäin. Kullakin asialla on sitten oma kolmikantainen valmisteluprosessi, joka on nyt esimerkiksi paikallisen sopimisen osalta, nyt on lausuntoaika päättymässä ja sen osalta eri osapuolet, palkansaajat ja työnantajat voivat lausua mielipiteen siitä hallituksen esityksestä ja siitä, siitä sitten syntyy eduskunnassa, eduskunnassa sitten lopullisesti se mietintö, Eli Tämä on niin kuin hallituksen linja, että näitä viedään eteenpäin. Ja tuossa kun Jarkko sanoi, että yritykset haluavat ottaa näitä iskuja vastaan, ei tietenkään halua. Nämä on tosi rajuja iskuja, iskuja tuota, ja jopa niin kuin tilanteita, joissa uhkaa ikään kuin lapun laittaminen luukulle. Mutta kun on nähty, että tämä neuvottelutie ei ole vienyt eteenpäin ja että Suomi tarvitsee näitä uudistuksia, jotka on kilpailijamaissa tehty joko vuosia tai vuosikymmeniä sitten. Jarko kuinka pitkään te voitte mahdollisesti näitä lakkoja vielä jatkaa? No me arvioidaan tilannetta ensi viikolla uudestaan. Totta kai niin kuin viimeinen teoreettinen aika on tietenkin silloin, että tämä uusi lainsäädäntö tulee voimaan, jos se tällaisenaan tulee voimaan. Jolloin ensimmäinen polittu... heinäkuuta? Niin, ensimmäinen heinäkuuta, tai nyt sitten on puhuttu, että se voi tulla vappuna ensimmäinen viidettä voimaan. Se on niin kuin teoreettisesti, mutta teoreettisesti se Mutta teoreettisesti voivatko, voivatko lakot jatkua heinäkuun alkuun? No teoreettisesti kyllä, mutta niin kuin sanoin, niin me arvioimme tilannetta ensi viikolla uudestaan. Niin. Tota, mitä sä ajattelet, että, että tavallaan meillä on tietysti niin kuin demokraattisesti valittu eduskunta, jonka luottamusta hallitus, enemmistöhallitus tällä hetkellä nauttii. Ja hallituksella on mandaatti tehdä näitä poliittisia uudistuksia. Niin mikä se teidän, teidän tavallaan, onko demokratian mukaista edes painostaa hallitusta tällä tavalla? No aikaisemmin ja oikeastaan kun tapahan on vähän muuallakin kuin Suomessa, että työlainsäädäntöön liittyvät asiat valmistellaan kolmikantoisesti, niin kuin tuossa Jyrikin totesi. Meilläkin tietysti on tietyn tyyppinen kolmikantainen prosessi käynnissä, mutta siinä ei voida käytännössä vaikuttaa näihin hallituksen esityksiin. Meillähän on hallitusohjelma, johon on kirjattu lopputulokset, ei niinkään tavoitteita. Ja lopputulos on tosiaan, että lakkosakkoja korotetaan tai että poliittiset lakot rajataan 24 tuntiin, ei ole tavoitteena työrauhan parantaminen. Tämä on ehkä se iso ero myös tässä hallitusohjelmassa. Demokratiaa ei ole pelkästään se, että kerran neljässä vuodessa äänestetään. Länsimaisessa demokratiassa on kyllä oikeus hallitusta vastaan protestoida. Esimerkiksi kansainvälisen työjärjestön ilon... Laitaa koko Suomi kiinni käytännössä, vaikka kuinka... Kansainvälisen mainit. työjärjestön ilon konventiot erityisesti suojaa sellaisia poliittisia lakkoja, jotka kohdistuvat suoraan palkansaajien joko sosiaalisiin tai muihin oikeuksiin. Ja nyt on kyse nimenomaan näistä. Me emme lakkoile hallitusta vastaan, emme hallitusohjelmaa vastaan, vaan muutamia juuri palkansaajien toimeentuloa kohdistuviin toimia vastaan. Ja niihin haluamme pieniä muutoksia. Ei ole hmm. kyse siitä, että avattaisi hallitusohjelma tai perutettaisiin kokonaan työrauha-uudistus siihen, mitä se tänä päivänä on, vaan me olemme esittäneet kohtalaisen pieniä tasapainottavia elementtejä, jotta saataisiin tämä akuutti kriisi laukaistua, päästäisiin työmarkkinamallineuvotteluihin ja olisi aika paljon helpompi lähteä myös syksyllä alkaviin työehtosopimusneuvotteluihin. Jyri, uh, ekota on kritisoitu siitä, muun muassa keskiviikkona A-studiossa kuultiin kritiikkiä Jarko Suusta, että te kyykitte siellä vähän niin hallituksen selän takana, ettekä osallistu tähän, tähän niin tilanteen umpisolmun ratkaisemiseen, niin mitä sinä vastaat tähän? No eihän me kyykitä selän takana, tässähän sitä istutaan ja keskustellaan asiasta. Meidän, meidän roolimme on, on, on arvioida näiden, näiden lakkojen vaikutuksia ja tietysti vedota niin kuin osapuoliin, mutta korostan sitä, että ei meillä ole sellaista mandaattia kertoa maan hallituksella tai maan hallituksen suulla kertoa, mitä tässä asiassa pitäisi muuttaa tai miten mennä. Me tukeudutaan siihen, mitä hallitus on toistaiseksi ilmoittanut, että näitä uudistuksia viedään, viedään tota eteenpäin. Ja, ja, ja korostan myös sitä, että, että, että me ollaan neuvoteltu näistä asioista. Esimerkiksi koko viime vaalikausi, neljä vuotta, neuvoteltiin tästä paikallisen sopimisen kehittämisestä ilman mitään tulosta. Eli, mm -hmm. eli tota, valitettavaa on, että, että tämä tie ei ole tuottanut tulosta. Mutta sitten otan toisen esimerkin. Eli ä, eläkeuudistuksissa kolmikannalla ja erityisesti kaksikannalla, eli työnantajat ja palkansaajat yhdessä, on ollut historiassa iso merkitys, on valmisteltu merkittäviä uudistuksia, jotka on sitten muuttuneet lainsäädännöksi ja edelleen tätä jatketaan, koska siellä on syntynyt ratkaisuja, on syntynyt tuloksia, ja, ja tämä on maan hallituksen toimesta todettu, että valmistelkaa, he sitten arvioi, täyttääkö se heidän vaatimukset, ja mikäli näin on, niin, niin, niin ensi vuonna sitten voidaan edetä siinä asiassa, eli Eli silloin kun tulosta syntyy ratkaisuja, niin tämä, tämä tota, järjestelmä toimii, mutta tota, näissä asioissa valitettavasti ei ole edetty. Ja, ja tässä mielessä voi sanoa, että viesti tietysti yrityksiltä on se, että näitä uudistuksia tarvitaan. Pitäisikö EK olla jotenkin aktiivisemmin mukana? Ja miten, se, miten, miten EK voisi olla mukana jotenkin aktiivisemmin? No, viime syksynä työministeri jo viestitti, että jos työmarkkinaosapuolilla on yhteisiä esityksiä, niin hallitus varmasti niitä kuuntelee. Ja silloin puhuttiin, että pitää olla samanlaiset työllisyysvaikutukset ja, ja, tämän tyyppiset asiat. Ja niin kuin nyt tiedämme, esimerkiksi näitä työrauhakysymyksillä on virkavastuulla tehtyjen arvioiden mukaan kovin minimaaliset työllisyysvaikutukset, niin, niin mä luulen, että, että, jos me yhdessä sinne esittäisimme hallitukselle että voitaisiko tällä tavalla hieman tätä oikaista tätä esitystä, niin se otettaisiin vastaan Tällä hetkellä kyllä varmasti riemu mielellä siellä, jos samalla lakot tietenkin loppuisivat. Että kyllä mä uskon, että sillä tavalla tässä roolia olisi, jos vaan haluaisi ottaa. Mutta tietenkin, jos ei halua ottaa, niin pakottaahan ei voi. Mutta totta kai toivo, toivottaisiin, että tämän tyyppisiä ratkaisuja voitaisiin tehdä. Sitten ehkä tässä, tähän tuota, että miten kolmikanta on tuottanut, niin se on tietysti ehkä muuttunut vaikeammaksi, koska meillä on tällä hetkellä aika usein vain yksi asia kerrallaan käsittelyssä, jolloin tietysti nämä kannat voi olla aika eri, erilaisia. Että jos meillä on useampia asioita vähän pöydällä, niin siitä olisi helpompi löytää kompromissia. Ja tästä paikallisesta sopimisesta ehkä sanon sen, että, että, se oli kyllä sääli silloin 2015 varmaan, kun Suomen yrittäjät kippas sen kompromissi, joka, jonka kaikki muut olisivat hyväksyneet. Eli Suomen yrittäjät käytti omaa veto-oikeuttaan, Silloin ei päästy eteenpäin. Nyt meillä olisi jo kymmenen vuoden kokemus paikallisen sopimisen vapauttamisesta ja ehkä voitaisiin nyt jo tehdä sitten seuraavia uudistuksia, mutta totta kai se on jälkiviisautta ja sinänsä ikävää, mutta, mutta mm. tämmöinenkin episodi meillä on ollut. Mä sen verran jatkaisin näistä lakkojen vaikutuksista, joita vähän Jarkku vähättelee, että, että niillä ei ole taloudellista merkitystä. Niin kuin todettu, niin lähes kahden miljardin PKT-menetys, verotulojen menetys ja yrityskohtaisesti erilaisia niin lommoja ja iskuja. Ja, ja valitettavasti niin kuin viestit yrityksistä esimerkiksi asiakaskunnasta Suomen rajojen ulkopuolelta on erittäin kriittisiä ja kysytään, että voiko luottaa, mikä on toimintavarmuus ja että jälleen kun lakot vain jatkuvat ja sitten myöskin niin kuin ulkomainen omistajakunta ja, ja, ja sitä kautta ehkä niin kuin vaarannetaan investointeja, että että kyllä tällä on iso, iso vaikutus sekä niin kuin, talouteen että myöskin meidän maineeseen luotettavana toimitusmaana. Ja, ja, ja tämä tietysti iskee niin kuin, ennen kaikkea vienin viennin katkeamisen Kyllä, kautta. nämä lakot, ehkä... lakot on siis, ne on jumittaneet vientisatamia ja tavarakuljetuksia ja vaikuttaneet merkittävästi polttoaineen jakeluun. Yli 90 prosenttia vientiyrityksistä on kertonut lakkojen vaikuttavan niiden toimintaan ja 40 prosenttia yrityksistä sanoo, että tämä vaikuttaa siihen niin investointipäätökseenkin. Niin pelkäätkö Jarkko ja että tämä jotenkin kääntyy jossain vaiheessa SAKta vastaan? Jo? No totta kai. Meidän pitää miettiä, mitä yleinen mielipide tästä on mieltä ja, ja tietenkin myös Meillä liitot ovat siellä yrityksissä paikalla ja he tietysti myös antavat sitten omaa viestiään sieltä. On sitten kyse lomautuksista, jalkautuksista tai muista keskusteluista, mitä käydään. Että, että totta kai me seuraamme tätä tilannetta, emmekä pelkästään laput silmillä aja, mutta niin kuin totesin tuossa alussa, niin nämä on todella merkittäviä ja, ja vakavia uudistuksia palkansaajien näkökulmasta ja sak akolaista -AK jäsenistä 80 prosenttia on sitä mieltä, että Poliittisia lakkoja kannatetaan ja niitä pitää jatkaa, jotta saadaan jonkunnäköistä tasapainoa. Suomalaisista tähän. ei ole. Että suomalaisista, se on... suomalaisista yli 50 prosenttia tukee lakkoja. Palkansaajista 58 tuki, tuki on prosenttia. Ajan se on laskenut hieman, mutta se on noin 50 prosentin plus miinus 3-4 prosenttia. Se on yli kuitenkin vielä sen. ja... ja ja Ne, jotka eivät kannata, niin se on noin 40 prosenttia ja 10 prosenttia suurin piirtein eivät osaa sanoa ja se on nyt oikeastaan niin kuin vakiintunut näihin lukuihin, mutta totta kai mm. se on niin kuin ymmärrettävää myös, kun asiat pitkistyy, niin myös tulee tällaista väsymystä ja se näkyy sitten tässä yleisessä mielipiteessä. Niin. Hallituksen tavoitteet on todella kovia tietysti työntekijöitä kohtaan, että siellä on ensimmäiseltä sairauslomapäivältä ei makseta rahaa ja irtisanominen helpottuu ja poliittisiin lakkoihin tulee rajoituksia paikalliseen sopimukseen laajennettua. Niin ymmärrätkö sinä tätä AY-liikkeen tuskaa? No, jos me ajatellaan tätä tavoitetta, joka on siis tämä työllisyystavoite, työllisyyden nostaminen, se on ihan välttämätöntä, jos me halutaan nämä palvelut turvata niin kuin me halutaan ikäihmisten hoiva tai koulutus ja niin edelleen, se edellyttää korkeampaa työllisyysastetta. Ja mä otan nyt tästä hallituksen ohjelmasta yhden esimerkin, nämä loukut, jossa siis leikataan työttömyysturvaa ja asumistukea. Se esitellään tässä keskustelussa vain ja ainoastaan niin kuin leikkauksena, eikä mikä, mitä sillä tavoitellaan. Sillähän tavoitellaan sitä, että työn vastaanottaminen olisi, sen tarjoaminen ja sen vastaanottaminen olisi aina ensisijainen vaihtoehto niin ikään kuin sosiaaliturvan sijaan. Mm -hmm. ja meillä on, meillä on tota, krooninen työvoimapula ollut jo ennen koronaa ja koronan aikana ja, ja, ja kun katsotaan Suomen ikääntö, ikääntymistilastoja, niin se tulee entisestäänkin niin kuin korostumaan. Siksi järjestelmän pitäisi olla semmoinen, että se työ olisi se ensisijainen vaihtoehto. Että ihminen työllistyisi näiden uudistusten niin kuin myötä, että se työn hakeminen tulisi ensisijaiseksi vaihtoehdoksi. Ja kyllähän työllä on muukin merkitys kuin, kuin ikään kuin se, se tota, taloudellinen merkitys. Että, että siinäkin mielessä niin, että kyllä näitä tavoitteita mm. tuemme vahvasti ja me ollaan noin 2-3 prosenttia Ruotsista työllisyysasteessa jäljessä ja sitä tasoa meidän pitää tavoitella ja sitä kautta me pystytään nämä palvelut, palvelut ja rahoitus turvaamaan. Joo. Puhutaan vielä hetki tästä pensapulasta, kun se ihmisiä tietysti kiinnostaa, kun polttoaine on nyt loppunut joiltain asemilta ja ihmiset ei sitten välttämättä pääse kulkemaan pääsiäisenä ja pääkaupunkiseudun bussiliikennekin on vaarassa, niin, niin tuota, onko tämä teille ihan ok? No, polttoainejakelussa on tiettyjä ongelmia ö, ollut. Jotkut nesteasemat siellä ei polttoainetta ole, mutta tietyt ketjut ovat taas ilmoittaneet, että heillä polttoainetta riittää. En tiedä niistä keskusteluista, joita sitten teollisuusliitto on käynyt vaikkapa huoltovarmuuskeskuksen kanssa ja nesteen kanssa, että miten, miten tätä polttoainehuoltoa sitten ö, turvataan, mutta niin kuin sanottu niin bensa ja diesel ei tästä maasta nyt kuitenkaan ole loppumassa. Niin, mutta tietyiltä asemilta voi ja onkin jo loppunut. Polttoainejakelussa tehdään tosiaankin tarkennuksia ja Riku Aalto, teollisuusliiton Riku Aaltossa ei suostu kertomaan, että minkälaisia keskusteluja liitto on huoltovarmuuskeskuksen kanssa käynyt, niin, niin tuota, miltä se kuulostaa? Pitäisikö nämä avata jotenkin paremmin? No, se on tietysti aika hyvä kysymys, että tavallaan tämmöinen lakkokomitea määrittelee, että miten tietyt, tietyt tota, asiat Suomessa järjestetään, eli esimerkiksi nyt sitten tämä polttoainehuolto, mutta mutta tämän osalta niin tietysti huoltovarmuuskeskus on se viranomaistaho, joka tästä vastaa ja, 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 ymmärtääkseni huoli tämän neljännen lakkoviikon myötä on tietysti myös tämän polttoainejakelun osalta, osalta noussut ja, ja tota, uskon, että se sitten omalta osaltaan tietysti edelleen sähköistää tätä ilmapiiriä, kun mennään kansalaisten arkeen. Tämähän on tehty sillä tavalla taitavasti, että nämä lakot, että ne on rajoitettu tuonne satamiin ja vientiteollisuuteen, ja se ei niin kuin kansalaisten arjessa näyttäydy samalla tavalla. Kuitenkin pitää muistaa, että koko ajan tämä hakkaa niin kuin tappiota niin yrityksissä kuin, kuin sitten valtiontaloudessa. Eli, eli tämä tuo tietysti tämän lähemmäs tämän lakkotilanteen kansalaisten arkeen, ja toivotaan nyt, että siitäkin selvitään. Niin, te ihan tietoisesti teette ilmeisesti semmoista nyt, että ihmiset ei näe tätä arjessaan mutta se näkyy sitten tuolla, tuolla niinku laajemmin taloudessa. No tässä on niinku erityyppisiä tapoja yritetty. Niinku viime syksynähän meillä oli tämmöisiä lyhyitä ulosmarsseja, joilla kiinnitettiin huomiota. Silloin elinkeinoelämä oli vähän sitä mieltä, että ei näy missään, ei tunnu missään. Sitten ollaan oltu päivää, kahta päivää ja sitten vähän laajempiakin äh, mieleilmauksia, joissa on sitten ollut yli 100 000 ihmistä mukana näissä lakoissa. Nyt on sitten mm. tämmöinen kapeampi kärki, joka, joka tässä työtä tekee kaikkien suomalaisten palkansaajien etujen turvaamiseksi ja, ja tuota, erityisesti tänä SAK-laisen koska siellä on näitä pienipalkkaisia ihmisiä, joihin nämä leikkaukset istyy, iskee. Siellä on paljon, jotka joutuu silloin tällöin työttömäksi, joihin nämä työttömyysturvan heikennykset iskevät ja siellä on myös väkeä, joka tosiaan asumistukea tarvitsee, vaikka käy työssäkin. Niin kyllä tässä on ihmisillä iso huoli omasta toimeentulosta ja tulevaisuudesta ja sen takia tässä näitä, näitä ollaan sitten tekemässä. Työministeri Arto Satonen on nyt tavannut Tehy ja OAI puheenjohtajat ja hallitus haluaa, että vientimallista tultaisiin uudelleen neuvottelupöytään. Niin, onko mahdollista avata nämä neuvottelut taas uudelleen? No täytyy ensin tietysti kuunnella, mitä selvityshenkilöillä on kerrottavana ja, ja sitten varmaan tehdä arviot siitä, mutta sinänsä tämä meidän peruspositio ei ole muuttunut, että, että, meidän näkemyksen mukaan tämä palkanmuodostus, työmarkkinamalli pitää sisällä työrauhan säännöt, Pitää paikallisen sopimisen pelisäännöt ja sitten tämä valtakunnallisen työehtosopimisen pelisäännöt. Ja näiden kolmion kärkiä pitäisi niin kuin viedä samaan suuntaan. Ei voi olla tilannetta, jossa paikallisella sopimisella ja työrauhasääntelyllä viedään pohjaa pois tältä valtakunnallisesta työehtosopimukselta. Silloin, jos näin tapahtuu, niin ei ole mitään järkeä lähteä niin kuin yhdestä palikasta sopimaan, jos kaikki muu ympäriltä hajoaa. Te tapasitte työministeri Arto Satosen jo viime viikolla, mutta se ei tuottanut sitten tulosta, sen neuvottelu. sillä kuulemma hallitus olisi ollut vastaan tulemassa jossain määrin tästä paikallisesta sopimisesta, mutta se ei sitten niin teille käynyt. Niin tuo, ja Arto Satosen mukaan nämä näkemykset on kuitenkin niin edelleen hyvin, siis varsin lähellä toisiaan. No, se ei ollut varsinainen neuvottelu, että ehkä julkisuuteen sellaista hypeä rakennettiin, että nyt tässä on joku suuri neuvottelu. Me olimme sopineet jo tapaamisen hyvissä ajoin ihan vaan käydäksemme tilannetta läpi, mutta toki kun tämä paikallinen sopiminen sitten nousi keskusteluun, niin sitä käytiin vähän tarkemmin lävitse, mutta kumpikaan osapuoli ei mitään tarjousta asiasta tehnyt. Kävimme läpi näitä aihealueita ja, ja ehkä ne, missä meillä on niin kuin yhteistä pintaa löytyvät vaikkapa tästä paikallisen sopimisen valvonnasta, eli miten väärinkäytöksiä voidaan estää. Ja toinen liittyy sitten luottamusmiehen asemaan järjestäytymättömässä kentässä, että, että, meidän näkemyksen mukaan luottamusmiehen pitäisi olla ensisijainen sopija. Hallitus ajattelee vähän toisin, mutta siinäkin vähän niin kuin pohdittiin, että löytyisikö jotain ratkaisuja. Mutta meille yksi iso kysymys on tietysti se, että, että, meidän pitää pystyä turvaamaan minimiehdot suomalaisessa työelämässä. Ja mm. se meidän järjestelmä on yleissitovuus ja me esitettiin tällaista nopeaa, tehokasta keinoa siihen, että jäädytettäisiin tilanne kymmeneksi vuodeksi näiden yleissitovuuksien osalta – katsotaan, miten tilanne kehittyy ja voidaan sitten tehdä korjaavia toimenpiteitä sen jäädytysjakson aikana. Ja Arto Satonen sanoi, että tämä nyt ei kuulostanut edes siltä, että te olisitte olleet ihan vakavissani tämän yleissitovuusesityksen kanssa, mutta kysytäänpä häkämieheltä, että miltä se kuulostaisi, että tämä yleissitovuuden taso jäädytettäisiin nyt kymmeneksi vuodeksi? No kyllähän se meidän puolelta on myöskin, myöskin pidetty epärealistisena, mutta sinänsä siihen problematiikkaan, jota Jarkko tuossa nosti esille, siihen, että että suomalaisia työehtoja rajusti poljettaisiin tavalla taikka toisella, niitä on jonkun verran julkisuudessakin ollut tämmöisiä esimerkkejä, niin, niin, niin kyllä me tietysti lähdemme siitä, että työehtoja pitää noudattaa, ja niitä pitää niiden noudattamista myöskin niin kuin valvoa. Että siinä on varmaan yksi semmoinen kohde, jota, jota yhdessä voi pohtia, että millä tavalla tätä, tätä valvotaan, jotta pelisäännöt on kaikille mm. niin kuin samat, ja että, että tota, työehtoja ei, ei tuota, äh, laivastaisesti poljeta. Niin. Tuota, Eko ohjeisti hiljattain, että työnantajat voi tosiaankin hmm. lopettaa palkanmaksun Tehtäällä, jossa toimintoja joudutaan ajamaan alas, niin, oliko tämä kosto? Ei vaan. Kaikissa tämmöisissä työtaistelutilanteissa niinku ohjeistaa ja, ja tota, jäsenliittojenkin toiveesta. Ja, ja, tässä tapauksessa niin tämä oli ohjeistus, kanta siitä, että mi mi miten tämä asia tulisi järjestää, mutta korostan sitä, että kukin yritys tekee sitten itsenäisesti tämän päätöksen ja selvästi aika variaatioa tai eroa on siinä, että miten yrityksessä tätä, tätä asiaa on päätetty noudattaa tai ei noudattaa. Mm. Mikä se tilanne tällä hetkellä on? No jotkut yritykset ovat julkisuudessa kertoneet lopettavansa palkanmaksun, koska selkeästi näillä työtaisteluilla vaikutetaan myöskin näissä yrityksissä olevien ikään kuin työntekijöiden työehtoihin tai lakkoillaan niiden puolesta, eli tämmöinen yhteys näillä työtaistelutoimilla on olemassa, joka muodostaa tämän perusteen, mutta, mutta korostan, että yritykset tekevät sen päätöksen. Miltä tuo, tuo EK on <coughs> toiminta on, tuntuu? No, ensinnäkin meidän mielestä tätä niin kuin suoraa työehtovaikutusta ei ole, ja on myös pääministeri todennut, että ei hallituksen toimilla ole äh, suoraa työehtovaikutusta, että siinä mielessä tämä on vähän outo, outo tulkinta, meidän mielestä tosiaan seitsemän päivän velvollisuus yrityksillä on, sen jälkeen sitten siirrytään työttömyysturvalle, kunnes palataan töihin ja nyt on ehkä nähty myös sitä, että ensin on väkeä jalkautettu ja sitten joudut ottamaankin mm -hmm. vähän takaisin päin, että vähän hätiköityjäkin päätöksiä siellä yrityksissä on tehty. Meidän liitot ovat myös ilmoittaneet, että varmaan ainakin osa sitten näistä tullaan riitauttamaan oikeudessa, jos tämä palkamaksu keskeytetään, koska tässä on niin kuin selvästi meidän mielestä kyllä työsopimuslakia rikottu. Mm. Kysytään sitten keskuskauppakamarin toimitusjohtaja Juho Romakkaniemestä, joka kehutti tuolla Aksessa ihmisiä eroamaan SAK-liiton jäsenyydestä. Niin mitä sinä ajattelit tästä Romakkaniemen ulostulosta? No, kysyin siellä Aksessa myös, että edustaako tämä keskuskauppakamarin kantaa. Että mun mielestä kuitenkin on, on sillä tavalla, että tuon tason ihmisten ja tuon tason organisaatioiden, niin ei pitäisi tällaisia, äh, tällaisia kehotuksia tuolla tekemään, varsinkin kun hän sitten vielä jatkoi siinä, että hän sitten kehottaa jatkossa hakemaan työntekijät YTK-työttömyyskassasta, äh, joka sitten jo alkaa olla niillä rajoilla, että mennään syrjinnän puolelle, joka perustuisi ammatilliseen järjestäytymiseen, että kyllä siinä mielessä pidän sitä kyllä kovin varomattomana lausuntona. Mitä ajattelit tuosta Roma, Romakkaniemen? Tweetistä. No parempi, että etten, etten hmm. kollegan ikään kuin äh, tuota, someviestintää lähde kommentoimaan. Hmm. Mikä on teidän mielestä nyt niin se konkreettisesti semmoinen yksi kaikkein pahin asia, mitä se hallitus on tekemässä? No se, niin kun hallitus itse sanoo, että kokonaisuus on tärkeä, mekin vastaamme, että hmm. kyllä kokonaisuus on tärkeää. Että tämä yhtäältä tietysti koko tämä järjestelmän niin kuin perusteiden murentaminen ja sitten toisaalta siellä on paljon asioita, jotka liittyvät suoraan yksittäiseen työntekijätoimeentuloon, kuten vaikka tämä sairaussakko, määräaikaisten sopimusten helpottaminen, irtisanomisen helpottaminen, YT-menettelyn nopeuttaminen, takaisinottovelvollisuuden poistaminen. Että siellä on niin kuin pitkä, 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 pitkä lista kyllä, jotka heikentävät, mutta totta kai tämä mm. järjestelmän ylläpitäminen on sinänsä tärkeä, koska sillä voidaan sitten myös jatkossa turvata niitä työehtoja, myös sillä työehtosopimusneuvotteluissa. Mm. Miten sinä Jyri Häkämies katsot, että mikä on tilanne ulos, tai mikä on reitti ulos tästä tilanteesta, tästä Umpisalmusta? No, niin kuin sanottu, hallitus pitää omasta kannastaan kiinni ja asioita viedään nyt eduskunnassa eteenpäin, että viimeisijainen reitti on sitten se, että esimerkiksi poliittisten lakkojen niitä rajataan 24 tuntia ja sen jälkeen tietysti niin, niin, niin poliittisia lakkoja ei siinä määrin pystytä järjestämään niin kuin nyt se olisi surkeita Suomelle, se olisi surkeita yrityksille ja työntekijöille, että niin pitkään ikään kuin päätyyn saakka mentäisiin, mutta kyllä mä tässä niin tosiaan vetoan nyt AY-liikkeeseen, että, että tota, tässä on jo niin rajut, rajut vahingot aiheutettu, plus sitten se, että hallitus ei taivu, näillä ei aiheuteta kuin vahinkoa, näillä ei saavuteta sitä tulosta, jota lakoilla tavoitellaan. Mm. käsittelee pääse, pääsiäisenä näitä, näitä lakkolakeja ja valiokunta käsittelee kevään aikana myös näitä muita uudistuksia, niin uskotteko, että nämä menee perustuslaki valiokunnasta läpi? Varmaan sinänsä jo toivottavasti huolellisesti käydään läpi ja arvioidaan muun mm. muassa näitä meidän kansainvälisten sopimusten näkökulmasta nämä asiat. Siellä voi tiettyjä asioita ehkä sitten tulla pohdittavaksi, mutta, mutta en nyt usko, että valiokunnassa mitään valtavan suurta muutosta sitten tulee, ellei sitten poliittisesti näin haluta. Ja mä ehkä sanoisin tähän, että mihin tämä tilanne päätyy tai, tai päättyy, niin totta kai nämä poliittiset lakothan päättyvät jossain vaiheessa, teki hallitus sitten muutoksia lainsäädäntöönsä tai, tai ei, mutta se ei kuitenkaan tätä tilannetta muuksi muuta. Tilanne on erittäin tulehtunut, vastakkainasettelu on syventynyt ja, ja tunnelma työmarkkinoilla on erittäin kireä. Ja se ei tavallaan niin kuin lainsäädännöllä muutu. Ja sen takia kyllä toivoisin, että sitäkin nyt sitten vähän tässä mietittäisiin myös sillä hallituksen puolella, että okei, että mitä siellä voidaan tehdä vai, vai onko tosiaan tarkoitus sitten se, että he ylläpitävät tämmöistä vastakaasettelua palkansaajien ja sitten työnantajien ja palkansaajien ja hallituksen välillä. Niin tai te ylläpidätte, että vähän... No vähän, sanotaanko että, näin, mistä, että kyllähän mistä he, ovat, he ovat sieltä nämä uudistukset tehneet, lähteneet viemään niitä eteenpäin ilman minkäännäköistä... Tuota, sympatiaa tai, tai, empatiaa tänne palkansaajien puolelle ja vaikka on se, että SAK tai Akava, kun esittää kompromisseja, niin niillä ei mitään merkitystä ole hallituksen politiikkaa. Tuota, voiko tämä tilanne laajentua vielä yleislakoksi? No en lähde mitään sellaisia ennakoimaan. Me käymme ensi viikolla taas tilannetta läpi ja katsotaan sitten, missä ollaan. Ja mahdollisesti kesäaasta jatkatte? No arvioimme tilannetta ensi viikolla. Tuota, miten tämä tilanne vaikuttaa syksyn työmarkkinaneuvotteluihin? Joo, se on tietysti vakava aihe, että, että, että tuota, loppuvuonna on sopimuksia katkolla, ja, ja tuota, siinä mielessä yhdyn kyllä Arkon ajatuksiin siitä, että, että tuota, niiden, niiden osalta niin täytyisi ilmapiirin muuttua syksyn aikana. Meidän pitäisi muistaa, että meidän vastustajat on Suomen rajojen ulkopuolella, ja että että jos lähdetään ikään kuin käsin yrkissä niihin neuvotteluihin hakemaan revanssia puolin tai toisin, niin, niin tota, se ei ole tietenkään se lähtökohta, vaan toimia. aloittaa hakea kullekin alalle parha, parhaat niin ratkaisut, mutta ehkä voi sanoa näin, että nyt on ehkä tunnelmat korkealla, mutta sanotaanko nyt vapun jälkeen, milloin sitten lait tulee voimaan ja milloin nämä lakot on ohi. Siinä on tietysti useita kuukausia, noin puolisen vuotta aikaa. Toivotaan, että siinä aikana tunnelmat laantuu ja palataan ikään kuin rakentavalle linjalle puoli ja toisin. Mm. Miten vaikuttaa syksyn neuvotteluihin? No, yritin tietysti kuvata sitä tavallaan tilannetta, joka tällä hetkellä on. Ja, ja varmasti se on niin, että että tapahtuu tässä nyt, no ei voi sanoa, tapahtua mitä tahansa, jos tapahtuu hyvin, eli, eli tässä vielä saataisiin niin kuin jonkun näköinen välirauha, linnarauha aika ja saataisiin se työmarkkinamallineuvottelu tässä käytyä ja, ja pienet fiilaukset pari muuhun lainsäädäntöön, niin tunnelma olisi aika toinen. Jos mitään ei tapahdu, niin, niin, tietysti mennään aika kireissä tunnelmissa ja, ja sitten on näitä niin kuin ihan asiallisia asioita, jotka liittyy vaikkapa näihin paikallisen sopimisen kirjauksiin. Meillä on työhtösopimuksia, jossa vaikkapa koko palkkausjärjestelmä sovitaan siellä paikallisella tasolla ja Enpä oikein usko, että, että sellaista vaihtoehtoa nähdään, että kuka tahansa voisi sopia siitä palkkausjärjestelmästä sitten tulevaisuudessa yritystasolla, vaan näitä yritetään sitten varmasti jollain tavalla taata myös täällä valtakunnallisella sopimisen tasolla. Eli siellä on asiallisia asioita ja sitten on ehkä näitä tunnelma-asioita ja molemmissa on kyllä tiettyjä haasteita. Ja pitää muistaa, että aina ikään kuin näiden palkkakierrosten alla korostan, että EK on maailmassa, niin jäsenliitot käy näitä neuvotteluja, mutta aina näiden palkkakierrosten alla sanotaan, että nyt on erittäin vaikea neuvottelut tulos. Koskaan kukaan ei ole sanonut, että nyt on helpot neuvottelut edessä, että, että siinä mielessä se on vaativa, taitoa vaativa maailma, mutta uskon, että, että siinä vaiheessa sitten, sitten tunteet laantuu ja, ja, ja haetaan Suomelle ja suomalaisille yrityksille ja työntekijöille parhaat ratkaisut. Toivotan näin. Kiitos oikein paljon, Jarko Eloranta ja Jyri Häkämies. Kiitos. Kiitos myös katsojille. Oikein hyvää pääsiäistä. Hei ja me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!